Tervehdys rakkaat lapsukaiset, tänään me katsotaan taas niitä meemejä ja niitä voi tosiaan lähettää Snapchatissa tähän osoitteeseen sitten kun mä niitä pyydän. Mutta ennen kuin me mennään katsomaan niitä itse meemejä, niin olisitko mieluummin narkkari vai uhkapelaaja? Koska sillei, jos sä oot uhkapeliaddikti, niin mun mielestä se on paljon pahempi, koska siihen menee niinku kaikki rahat. Et silleen, että jos sä voi, niinku, jos sä saat jostain joku 10 miljoonaa euroa, niin sillä saa ihan vitusti huumeita. Sä todennäköisesti ne ei lopu ikinä. Mutta jos sä oot uhkapeliaddikti ja sä saat 10 miljoonaa euroa, niin sit sä rupeat vaan pistämään isompia bettejä ineen. Muistakaa lapset, että huumeita vetämällä voittaa aina. Mutta jos ootte jo aloittanut sen uhkapelaamisen, niin kannattaa jatkaa sitä, koska se iso voitto on oikeesti tulossa. Tule luovutus oluelle Koskikeskukseen. Harmi, että toi on niinku alkoholitonta olutta, koska ihan boring. Mun veriryhmä on se vitun, onko se O-miinus, mitä voi antaa kaikille. Jos, mä tiedän, tosi moni on silleen, kun sanoo tolle, että tuota veriryhmää voi antaa kaikille. Mitä? Ei toi ole mahdollista, sä kusetat mua, mut niin. Pitäis ehkä mut agenost. Pidä omat veret sisälläs, hä? Niin et kuole, hä? Niin. Niin vitun vammane. Minä ja Sigma Balls. Sigma Balls oli ihana mies. Me yritetään mennä haastatteleen Tallaa. Mä en tiedä, onko sillä mennyt jo hermot, kun mä en oo ottanut siihen yhteyttä tosi pitkään aikaan, kun mä kyselin siitä videosta varmaan kuukausi sitten, mut joo. Yksi tämmönen muijapuolinen kaveri oli käynyt jossain vitun PK-seudulla lääkärissä, kun sillä oli häntäluu murtunut. Sitten se mamulääkäri, se vaan puristi sen persettä ja on silleen, kaikki ok, menee kotiin. Mut sit sillä oli oikeesti häntäluu murtunut. Ootteko te miettinyt tätä? Te ette voi päättää, mitä te mietitte, ja te ette voi olla miettimättä. Pehmeä malli, pissa ja kakka, miksi? Temptation, mikä on Temptation Island Special? We should stand here and block the road. The huge one! So the people in the cars can't get by. Yeah. That's a good idea. Semmonen elokapina. Miettikää, kun sen sijaan, että niitä elokapinalaisia suojeltais, niin väki sais ajaa niiden päältä. Mä en tiedä, olisiko se niinku hyvä vaihtoehto, mutta se olisi huomattavasti viihdyttävämpää. Why the long nose? Ha! En haluis vittuilla tolle äijälle. Miettikää, kun toi äijä tulee lyömään teitä. Mä haluun ton. Toi on parempi kuin kurkkumopo. Okei. Ei se ole parempi kuin kurkkumopo, mutta silti aika hyvä. Katsotteko jo video, missä me ostettiin kurkkumopo? Kansi käydä kattoo. Muistattehan, että pomppulinnassa ei saa pomppia. Kiellettiinkö teitä ala-asteella pelaamasta hippaa, koska se on liian väkivaltaista? Koska meitä kiellettiin pelaamasta hippaa. Koska se on liian väkivaltaista. Mitä vittu sä teet? Mä en voi näyttää tuota YouTubessa, koska tossa muksut mukiloi toisiaan, mutta on ihan vittu hyvä video siinä. Semmoinen vähän Roadmanin näköinen, niinku en mä tiedä, on jotain varmaan 11V. Roadmanin näköinen äijä, sillä on semmonen Bluetooth-kajari, tiiättekö, niinku kaulassa. Tässä näin vittu roikkuu, ette nää mun käsiä, kun ne on kameran ulkopuolella. Sit se mukiloi jotain muksuja, mitä sä sanoit mun kissasta. Ja sit sieltä vaan rupee tuleen, että osta Spotify Premium. Broidit, se on joku 10 kuussa. Äijät, niinku, lifehack. Hommaatte teidän kavereiden kanssa perhepremiumin. Teidän pitää vaan laittaa teidän Spotifyhin, että asutte kaikki samassa osoitteessa. Niin, sitten se on tosi halpa. Paitsi jos teidän kaverit on pummeja, jotka ei sitten maksa, koska sitten harmittaa. Noniin! Siellä on 125 lifoni. Vittu meat lovers pizza. Joo. Miksi mä saan mun omia meemejä tässä videossa? Niin, tulet sitten ulisemaan, kun oot 1000 UG-tripillä taistellut 8 tuntia putkeen konetonttuja vastaan. Tuut sitten valittaan, että sun elämä on vaikeeta, hä? Sitten kun oot taistellut 1000 UG-tripillä 8 tuntia putkeen konetonttuja vastaan, niin sitten sulla on oikeus valittaa, että sun elämä on vaikeeta. Siellä oli taas Upin Pippeli. Oli Upin Pippeli taas siellä, niin se on jokaisessa meemivideossa. Upin Pippeli. Berlin passed a law to allow women to go topless in public. Oikeesti, mä oon miettinyt että kuka vastustaa sitä, että naiset ei saa kävellä ilman paitaa. Onko se homomiehet vai toiset naiset? Koska mä luulen, että se on toiset naiset. Mä oon aika varma asiasta. Kerro kommenteissa, vastustatko sitä, että
naiset saa kävellä tissit paljaana ulkona. Avataan Snapchatteja, wuhuu, mä rakastan Snapchatteja. Long story short, kello 2 Helsingin foorumissa Lykon liikkeessä räjähtää. Mitä? Mitä? Karvinen juo pissaa. Mä oon 2 jalalla kävelevä hiiri, joka asuu maakellarissa, ja mä oon isompi kuin virtahepo. Tuplilla mä käyn ottaan nipsutatuoinnin, missä nipsu on Hessun bagi kädessä. Olet väärän näköinen, olet väärän värinen, puhut aivan väärää kieltä, olet vääränlainen, et ole tervetullut tänne. Kiitos Sanna Marin. Ensimmäinen älykäs asia, mitä Marin on sanonut. Oi oi. Nyt tulee stuntti. Huhhuh. Mä en haluis nyt niinku flexaa, ootte varmaan kateellisia mulle, mut Luuttu on mun kaveri Snapchatissa. Chaddas mut kaveriks. Kansii kattoo nopee, Luuttu kusee ja paskantaa lattialle sekä se video, missä se hieroo paskaa sen pilluun. Kiinnostaako? Paskasta kiima vittua. Yes, Chief Keef fakta, yes! Chief Keef omistaa talon CSGO Infernossa. Hänet on nähty grillaamassa talon edessä monta kertaa. Chief Keef fakta 273. Chief Keef ostaa aina töihin mukaan Meat Lovers Paninin Kalevan Prismasta. Mielipide tällaisesta, aika ruma. Tää! Kerro! 80 malos. Ei vittu. Siellä on malossa merkit. Lukeeko siellä 80? Malossa on tuolla puolella ja siellä kato malossa se lukee 497. Aha, hyvä juttu. Noni, noni. Noni, hyvä juttu. Katso tonne. Katso tonne. Mitä? Vittua. Kuka tää on? Tää on yksi sipolainen. Vähän hippasi jo. Jyy. Toi poliisi oli varmaan ihan vitu vihane. Se näyttää vähän mun faijalta. Onko sä postannut sen IG ton videon, että voiks mä näyttää sen teille? On! On, se on täällä. Kattakaa nyt tätä miestä. Forklift driver. Jonnet ei muista reissuvihkoa, mutta mä olin niin älykäs, tiettekö te, aina kun koulussa tuli joku lappu, mikä piti viedä himaan, niin mä aina säästin ne. Sieltä tuli sellaisia turhia vitun paskaripulikuusilappusia, mitkä ei kiinnosta ketään. Sitten jos sinne tuli joku paha valitus sinne reissuvihkoon, niin mä liimasin sen lapun siihen päälle. Mä oikeesti, mä oon ollut niin nero ala-asteella, että toi toimi. Mä en jäänyt siitä ikinä kiinni. Se toimi 100%. Multa on aika surullista. Pasi Viherahalla on syöpä. Tosi surullinen keissi silloin oli, mun mielestä se oli eturauhas syöpä. Ja tän takia muistakaa lapset runkata enemmän. Niin ei tuu kulliin syöpä. Pasi ei oo kuumannut tarpeeksi. Mitä? Chief Keef fakta numero 355. Chief Keef asuu Keravan Prisman portaiden alla ja syö valkosipulipatonkeja, mutta äijä! Se oli Meat Lovers patonki, vittu retardi, vittu tyhmä. Chief Keef drive-by tappoi Kanye Westin kurkku mopolla. Ei, rip Kanye, Kanye oli Based. Based man oikeesti. Jep, noi on meitsi. Kyllä, nää on meikäläinen. Meitsin Twitchissä. Siis miettikää, mä striimasin Twitchistä tyyliin viimeksi vuonna 2016 tai jotain. Sitten mä olin yksi päivä menossa, niin kuin kaveri piti livestriimiä siellä. Olin menossa kirjoittamaan sinne chattiin, että hyvä Eero. Mut oli bännätty 7 päiväksi, koska mä olen vaarantanut muka lapsia. Ja mä en ikinä käytä Twitchiä. Mä silloin 2016 striimasin muutaman kerran ja sen jälkeen mä en niin kuin chattaile siellä. Mä en kirjoita ikinä kenenkään niin kuin livestriimeihin mitään. En oo tehnyt siellä mitään. Kuten tiedätte, niin mä oon ollut lomilla tuossa tammikuun ajan. Ja itse asiassa tammikuun aikana tuli käytettyä todella paljon huumeita. Näin herbalistia vähän aikaa sitten. Olin semmoisessa Yle Tube-miitissä. Ja sit mun mielestä oli jotenkin tosi absurdi, että mä istuin siellä pelaamassa Lakon ja Herban kanssa Smashia. Vittu Herba on hyvä pelaan Smashia. Oikeastaan olispa niillä ollut Mario Kart, niin mä olisin voinut servaa kaikki. Ja joo, oli siellä niinku Tinkeki ja sit toi Edgepeaks. Sit siellä on joku meemitalon äijä, mikä rehellisesti mä en tiennyt kuka se on, mut se ties kuka mä oon ja se oli tosi outoa. Mut mä en oo 12, se varmaan ymmärtää. Mä en oo kattonut meemitaloa. Sit siellä oli Hurhur ja Olli. Ja sit siellä oli Justimuksen mun mielestä Sami. Sit siellä oli monta muuta, mitkä mä niinku tunnistan ne naamasta. Et mä oon nähnyt ne jossain, mut mä en tiedä mikä niiden nimi on. Yes, lisää Chief Keef faktoja. Numero 783. Chief Keef käy joka sunnuntai ihailemassa Ylöjärven keskustassa sijaitsevaa alamökkiveistosta. Se äijä on kyllä kova äijä menemään, mut ei kai siinä. Hyvä Chief Keef. Tässä
tässä on niin videon alkuun liittyen. Muistakaa, jos olette aloittanut uhkapelaamisen, niin sitä pitää sit jatkaa. Se vedetään loppuun asti. Chief Keef fakta numero 313, eli Akuankan auton rekisterinumero. Chief Keef käy vuosittain Kotkan meripäivärianoilla. Siellä käy huonosti jossain... No jostain löytyy se kuva Jusu Kotkan meripäivillä. Hyvä, tähän Chief Keef faktaan on hyvä lopettaa. Siinä oli meidän kaikki meemit tällä kertaa. Pitäkää lippu korkealla ja näin. Pitäkää lippu korkealla, äijät.